Perustan tekstiililattioiden siisteydelle luo niiden viikoittainen puhdistus imurilla, joka on varustettu moottoroidulla suuttimella. Ylläpitosiivoukseen kuuluu myös jaksottainen tahrojen poisto. Hyvin toteutettu viikkosiivous on tekstiililattioiden hoidon tärkein ja eniten kustannustehokkuutta parantava osa. Noin 4 vuoden välein tekstiililattiat olisi hyvä puhdistaa kapselointimenetelmällä. Kapseloinniksi kutsuttu menetelmä on nopea, tehokas ja turvallinen ja myös ympäristöystävällinen. Kapselointimenetelmässä koko lattiamatto pestään käyttäen erityistä puhdistuskonetta, tiettyä puhdistusainetta sekä pölynimuria. Menetelmä on hiljainen, vähentää vedenkulutusta sekä homekasvuston riskiä. Ylläpitosiivous tarkoittaa sovitun aikavälein tehtyä siivousta, missä käydään läpi asiakkaan kanssa yhdessä sovitut asiat. Ylläpitosiivoukseen kuuluu tyypillisesti imurointi, lattioiden pyyhintä, tahrojen ja roiskeiden puhdistaminen, pintojen ja saniteettitilojen puhdistus ja pölyjen pyyhintä. Yhdessä asiakkaan kanssa määritellään puhtaustasot. Puhtaustasot ovat tilatyyppikohtaisia ja niiden avulla määritellään kullekin tilalle tarkoituksenmukainen ja riittävä puhtauden määrä.